PK35 Vantaa Ilves päättyi aika tapahtumarikkaan ottelun jälkeen 3-2 kotivoittoon. Rosa Pröyer, miten kuvailisit tätä illanottelua? No, tapahtumarikas. Ekalla puolella varsinkin niin pystyttiin pitämään hyvin palloa ja saatiin pidettyä just hyökkäysalueella, mikä oli ihan plussaa. Ja ehkä ne viimeiset syötöt ja viimeiset ratkaisut, niin niissä on parannettavan varaa. Ja sitten no, tokalla jaksolla vähän sitten oli heikompaa ja Ilves pääsi hyvin pelin mukaan ja vastahyökkäyksillä oli silleen hyviä. Mutta ja meidän omia mokia oli nuo Ilveksen maalit. Mutta sun omat viimeiset ratkaisut oli aika hyviä, olit mukana kahdessa ensimmäisessä osumassa. Kerropa vähän niistä. Joo, se ensimmäinen tuli vaparin jälkitilanteesta ja Roosa pisti vaparin ja Anna kävi hakea sen sitten toiselta laidalta. Ja Vilma jotenkin, sit mä en muista ihan tarkalleen miten se meni, mutta sai pallon. Haasto yhden pelaajan sieltä vasemmalta laidalta ja syötti mulle takavistoon ja mie vaan potkasin sen maaliin. Ja se toinen oli sitten... Toinen oli se, mä haastoin taas vasemmalta puolelta Ilveksen pelaajaa ja syötin Oonalle boksiin ja Oonalle ihmisten. Ilves nousi 2 kertaa tasoihin ja sitten Karoliina Autio tuli toisella jaksolla vaihdosta kentälle ja heti ensimmäisellä kosketuksella puskit tuon 3-2 voittomaalin, niin kerropa vähän siitä osumasta ja vauhdikkaasta sisääntulosta. No pääsin siinä hyvin sit pelaasta irti ja sitten Roosalta tuli aika hyvä pallo siihen, niin pääsin sitten puskemaan siitä maalivahtiin vastaan maaliin. Ihan hyvä paikka ja hyvä maali. Nyt on 2 voittoa alla. Tästä on varmaan ihan mukava jatkaa perjantaina FC Honkaa vastaan. Joo, tästä pitää ottaa ne hyvät asiat mukaan ja sitten lähdetään perjantaina hakemaan just niitä 3 pistettä.